on edelleen katkelmia. Äidin isäni Tapio Nousensa kirjasta Kristus tiellä, nyt luvusta Toiset uskovaiset, sivuilta 31 ja 32. Uskoon tultuasi sinä olet joutunut uuteen ilmapiiriin. Sinä saat uusia ystäviä, kun entiset väistyvät. Uudet ystäväsi ovat uudesti syntyneet ihmisiä, joita kutsutaan uskovaisiksi tai Jumalan lapseksi. Suhteesi vastakääntyneenä toisiin uskovaisiin on erittäin tärkeä. Sinä katselet vanhoja uskovaisia ihailen ja kunnioittain niin kuin vastakääntyneen tuleekin. Sinä kuuntelet heidän neuvoja ja ojennat elämäsi niiden mukaan. Teet siinä hyvin, sillä heitä on parkittu tuulessa ja tuiskussa. Heillä on omakohtaisia kokemuksia taistelusta syntiä ja sielunvihollista vastaan. He tietävät, miten tulee kilvoitella ristin kaidalla tiellä. Mutta edessä on muutakin, josta sinun on hyvä olla tietoinen, että tule ymmärräsi. Nimittäin kissanpojan silmät aukeavat ja teet erään omituisen havainnon. Vanhat uskovaiset eivät olekaan täydellisiä niin kuin sinä olet kuvitellut. He eivät olekaan enkeleitä siipiä vain. Huomaat, että he ovat vajavaisia ja puutteellisia ihmisiä. Huomaat heissä lihanpuoleisia heikkouksia ja pahoitat mielessä. Vieläpä huomaat, että he ovat joskus lankeilevia ja syntisiä ihmisiä. Perustuuko meidän perille pääsymme ja uskomme omaan täydellisyytemme vai Jeesuksen täytettyyn uhrityöhön? Meidän on ymmärrettävä toistemme vajavaisuuksia. Koko meidän vaelluksemme alusta loppuun on vajaan kilvoittelua Jeesuksen sovintoveren varassa. Vähitellen meihin kasvaa toisiin uskovaisiin nähden Jeesuksen luonnonlaatu. Raamattu sanoo hänestä hebrealaiskirjeen luvussa 4 jakeessa 15 ja 16. Sillä ei meillä ole sellainen ylimmäinen pappi, joka ei voi sääliä meidän heikkouksiamme, vaan joka on ollut kaikessa kiusattu samalla lailla kuin mekin, kuitenkin ilman syntiä. Käykäämme sen tähden uskalluksella armon istumen eteen, että saisimme laupeuden ja löytäisimme armon avuksemme oikeaan aikaan. Näin me pääsemme kriisimme läpi. Emme vetäydy pois kaidalta elämän tietä. Emmekä ala huitoa ympärinsä hengen miekalla ja listiä toistemme päitä.